Vad är tämä? Det är punsch, Johannes. Ja, punsch. Punsch med P, punsch. Punsch. Ja. Punsch, ja. Snälla Johannes, du måste lära dig att dricka punsch om du vill vara vän med mig. Det räcker inte med språket, man måste också ha kultur. Jo, kultur. Det är tervettiä. Nej, det är inte tervettiä. Det är punsch. Punsch. Voiko tämmöistä ollenkaan juoda? Amen. No ei tämä minun enäni mahdu tähän. Millään? Sådär, bra Johannes. Hyi fan! Kuule nyt Lasse Lehtinen, voisitko sä muutaman viikon pitää noin helvetin hyvät ideat omana tietonas? Kato, kun Ahtisaaren kampanja pitää olla siistiä ja sivistynyt. Me puolueessa ei hyväksytä minkäänlaista loanheittoa nyt Elisabeth Rehnin päällä. Ei, kun se koituu vaan meidän omaksi tappioksi. Niin. Lasse, tuliks tää nyt selväksi? Lasse! Pätkiiks tää nyt? Saatanan savolainen. Lasse! Johannes, nu, snälla Johannes, nu ska du säga efter mig. Tre små troll. Tre små troll. Ja. Lekte med en boll. Lekte med en boll. Lekte med en boll. Ja, lekte med en boll. Ja, just så. Bollen var av guld. Bollen var en guld. Bollen var av guld. Ja, bollen var av guld. Det hette Tripp, Trapp, Trull. Ja, jag heter Tripp, Nej, Trapp, inte Trull. du. De heter. Ja, de heter Tripp, Trapp, Trull. Ja, de skymma häritsen kesätoi. Auto. Juu, piti vaihtaa auto, kun vanhasta meni tuulilasis keidäksi. Se on muuten aika kiva värinen toi auto. Joo, kato, kyllä toi väri paremmin maisterille soppiinkin kuin se patamusta. Здравствуй, товарищ. Господин Берьями. Коскивович, как дела? Иколь хорошо. Очень хорошо. Иколь, täsmäohjus. Vieruuden kaput. Spasiba. Juri Stepanovich, minä sinulta kysyn, onko Suomen puolustusministeriö teille mitään vastannut, että miksi Suomi 60 Gornet-torjuntahävittäjää hankki, kun Pariisin rauhansopimus vain 30 sallii? Ei ole. No, oletteko noottia harkinnut? Ei. Нет нута. Ага. Ну, хорошо. Спасибо, Юрий. До свидания, Юрий Степанович. Förlåt Ska vi mig. ta hemläxan? Ja. Förstår du hemläxan? Ja, förstår jag. För hemläxan, Kotiläxan på aivan finska. Nu ska kotiläxan. du säga efter mig. Rulla, rulla, lilla Ulla. Och lilla Ulla rullar. Siis lillan rullar bullar och bullan rullar lillan. Nej, bullan rullar lillan. Rulla, lilla Ulla rullar. Iltalehti. Jalmari Torikka. Kiitos. Jallu Torikka, Rami täällä, terve. Kuule, ette kai te siellä Iltalehdessä ole tekemässä mitään juttua tästä Venäjän lähetystön Hornet-kyselystä. No siitä, että tämä kauppa nyt mukaan olisi sitten Pariisin rauhansopimuksen vastainen ja bla bla bla. Eikö minä vaan ajattelin ihan vanhana kaverina varoittaa, että vaikka se nyt näyttää siltä, että tässä presidenttipelissä taas nämä likasangot lentelee, niin älkää te nyt menkö samaan halpaan kuin Ilta-Sanomat. Kun minun mielestä ei pitäisi nyt äänestäjiä pelotella millään nootilla. Eikä tätä naisehdokasta. Ja, Hotel Park, Käpylä, Kotby. Ja Sachi. Please. Päätoimittaja Hannu Savola. Hei, terve, Rami täällä. Kuule,
Minä olisin hirveän kiitollinen, jos Ilta-Sanomat ei nyt lähtisi mukaan tähän Hornet-noottihysteriaan, niin kuin kuulemma Iltalehti ja Jalmari Torikka on tekemässä. Kato, hei, meitähän siinä vaan syytetään provokaatiosta. Ei siinä mun nähdäkseni ole mitään perääkään. No, niin, no mikä ihme se nyt on, jos tehtaankatoa kiinnostaa se, että miksi niitä Hornetteja pitää olla 60? Joo, mutta ihan muihin asioihin. Paljonko sulla on hiihtokilometrejä tänä vuonna takana? 2000. Niin varmaan moottorikelkan perässä enemmän, niin kuin Kekkosella aikana. Kävin heittämässä muutaman bönssin nassukkaani. Joo. Kuule Uimonen, onko teille Helsingin Sanomiin tullut mitään semmoista tietoa, että Derjabin on kysellyt niiden Hornettien perään? Tää 3 viikkoa sitten. Ajaa. Kuule Risto, minä annan arvoa sille, että te olette jättänyt tämän Nootin omaan arvonsa, ettekä suhtaudu siihen niin kuin Torikan, Jalmari ja Savolan Hanski, jotka kuulemma aikoo pistää sen lehtiin. Joo, kun minä olin niin toivonut, niin kuin varmaan sinäkin, että tällä kierroksella olisi vältytty näiltä nooteilta. Niin, joo, ei muuta sitten tällä kertaa, hei. Mikä selväti syltty teidän täällä toiminnassa? Ja mitäs juttuja sä täältä levittelet? Ja ilman minun määräystäni. Minä en tässä mitään juttuja laita liikkeelle. Päinvastoin minä yritän tässä dementoida semmosia juttuja, jotka on jo liikkeellä. Sitä paitsi ne menee kaikki kuitenkin Lasse Lehtisen piikkiin. Ai, se saatanan sudetti Savolaisen. Sen. Jos Anteeksi, kun Elisabetista tulee residentti, niin me saadaan Karjala takaisin. No, mitä se Rein voi saada Karjalan takaisin? Täällä seisoo, jota Reen on jo käynyt epävirallisia keskusteluja venäläisten kanssa Karjalan palauttamisesta. No voiko se olla totta, hei? No eikä sitä muuten lehdessä kirjoitettas. No, mitä venäläiset ovat sanonut Reinille? Reen sanoi, että ne ovat olleet luottamuksellisia keskusteluja, jotka haluan pitää omana tietonani. No, miksi sitten ei ole kertonut lehdessä, jos ne on niin luottamuksellisia? No kato, kun Elisabetti on sanonut, että hänen aikanaan ei harrasteta mitään hyvävelineuvotteluja, vaan että kaikki tehdään avoimesti. Eiks toi juuri on just sitä hyvä veli neuvotteluja? Siinä, sulle hyvä veli. Morjesta teille, hyvät herrat. Sauli saatana! Niinistä perkele, mistä se tänne tupsaa? Minä kutsuin Saulin tänne saunomaan, kun eduskunnan sauna on talviremontissa ja meillä on tämän Saulin kanssa vähän kahdenkeskistä juteltavaa. Vai onko? Minun saunassa ei sitten mitään juonia punota. Ja muista Sauli olla vain kovana tämä punikin kanssa. Kato, porvaririntama, ei takin kääntäjä. Siellä. Nehän hoidetaan aamukoita. Joo, ne ammutaan aamukoitteessa heti. Takinkääntäjät. No siinä on mulla parhaat sanojat, kun Jussilla on jo toinen ehdokas menossa näissä vaaleissa ja Sauli, sulla taitaa olla 3. Miten niin 3? Esivaalissa Sauli äänesti Salolaista ja eka kierroksella Ilaskiveä ja nyt sä taidat olla Reenin kannalla, ellei minä tänään pysty takomaan sun päähän vähän järkeä. Ei. Mä olen ollut koko ajan johdonmukaisesti Ilkka Suomisen kannalla. Ei ole vaan vielä ollut tilaisuutta häntä äänestää. No niin, mitä mä sanoin? Sulla on jo 4. ehdokas menossa. Täng. Ajattele, Velto Virtasen vaalisitteri on loikannut Ahtisaarin toimisto. Onko se hyvä mainosta Ahtisaarille, että hän sai Velton ääni? Niin, ja kommunisti. Ja tää kauhean ruma Vallesmanni, SMP-puheenjohtaja Vistpakkakin loikkas Ahtisaaren leiriin. Onkohan sillä tämän jälkeen menemistä tonne Pohjanmaalle? Hei, mikä ne saa palkioksi sitten, että ne vaihtaa puolta? Kyllä niillä on tapana saada hyvää virka tai muuta mukavaa. Vois Suomessa on paljon virkamiehiä, joita ainoa ansio tänä aikana kannatti Kekkosta presidentiksi. Siis, mitä se on mahdollista? Kekkonenhan on kuollut jo kauan sitten. No esimerkiksi nyt tää vankilanjohtaja Long, jota vastaan nämä vankit nyt siellä Kakolassa niin lakkoilevat, niin kuule se kannatti Kekkosta ja sai viraa. Oikein lakia piti muuttaa, että se sai vankilanjohtajan viraa. Siis tää on ihan kuin kotona Afrikassa. Presidentti sielläkin ratkaisee, että kummalla puolelta kaltareita ihmiset on. Vaalien jälkeenkö? Niin. Hei, just on tullut uudet työttömyysluvut. Onhan tää hallituksen politiikka hirvittävä. No,
edellisen hallituksen typeryyksiä tässä maksellaan kuule tolluperkele. Sä yrität tehdä Raimo näistä eduskuntavaalit. Kun oli vaalit tai ei, niin me sosiaalidemokraatit vaaditaan työllistävää politiikkaa. Voi, kyllä mullakin makaratehtaalla oli se töitä nuorille näpäräsormisille naisille, mutta kun ei kukaan halua tehdä töitä, kun ne haluaa elää vaan työttömyyskorvausten varassa katoa. Kyllä työministeri on tehnyt ihan parhaansa heidänkin työllistämiseksi. Nuorten naisten. Niin. Hei, mutta ihan vakavasti, yksi sosiaalidemokraattinen tutkija on oikein selvittänyt, että suomalainen työympäristö, se on kylmä, epädemokraattinen ja kaikin puolin luotaan työntävä. Eikö se yksinkertaisesti ei houkuttele nuoria töihin? No onko se mikä ihme, kun te sossut olette kieltämässä sukupuolisen häirinnänkin työpaikalla? No eihän siellä jumalata kukaan piisty. Hei kai se siitä voi olla kiinni. No mistä? Että rupesit töyrimään sun alaisen. Hei, oletko sä menossa jossain joku namiaisiin vai? Hän on hullu, jos puhuu, kun on tärkeä isänmaallinen tehtävä. Saanko olla utelias? Joo. Nyt kun meille tuli tämä naispresidentti, niin protokollan mukaan hänellä pitää olla aina hattu päässä. Ja hän, valtion päämies, voi maailmalla liehua ilman hattua. Niin, kyllä se on vakava paikka. Joo. Kato, kun taidekerro Mona Lisa niin joutui nyt vaihtamaan ehdokasta, niin me päätettiin perustaa tämmönen isänmaallinen hattutyöryhmä. Että meinaat tehdä hattutemppu vai? Hei, katoppa. Sopiskohan tämä Lillanille? Hei, aika nice. Siinä on sulle hyvä business muuten. Jos tulee naispresidentti, sitten hattu tulee Suomessa muottiin. Perusta hattukauppa. Joo, kuule. Kampamo-yhteyteen. No sinä sen sanoit, kato. Ja sit sä menisit Afrikkaan ja hankkisit mulle siellä näitä trutsin sulkia ja sitten näitä riikin kukaa ja mitä näitä jotka puhuu niitä lintuja, että papukaijoja juukuulla. Se on laitonta. No mitä sen kun menet sinne? Hei Sauli, eikö nyt sinunkin mielestä olisi